Moikka, minun nimi on Juho Suvanto ja tulkaa seuraamaan, kun minä pääsen koittaa tällaista suolahuonehoitoa. Tämä suolahuone sijaitsee Imatran koskella kauppakeskus Koskenhelmessä ja tämä sisäänpääsy on näppärästi tässä Vuoksenvahdin vieressä Matinkadun puolella. Rappuset ylös ja käännös oikealle, niin päästään menomestoille. No niin, ja tässä näkyy nyt sitten tätä suolahuoneen odotustilaa ja kuten näkyy, niin tila on oikein viihtyisä. Tätä suolahuonetta pyörittää 5 eteläkarjalaista naisyrittäjää ja näissä samoissa tiloissa on mahdollista saada myös erilaisia luontaishoitoja, kuten hermoratahierontaa ja akupunktiota. Suolahuoneessa soi rauhallinen musiikki ja sinne suihkutetaan hengitettävää hoitosuolaa noin 40 minuutin ajan ja sen on osoitettu auttavan esimerkiksi astma- ja allergiaoireisiin. Lisäksi tuolla huoneessa pääsi oikeasti rentoutumaan ja palautumaan treeneistä kunnolla. Tämän jälkeen seuraavan yön sai kyllä hyvin nukuttua ja tuntui, että pieni nuha karkotettiin samalla. Käy ihmeessä kokeile, jos pyörit Imatralla päin.